Morjesta, vaan taas kaikille Tuumari Matti ja nyt, niin kuin kuvasti, kun lasitetaan sitä uuden videon parissa. Tässä videossa meillä on sellainen aihe, että puhutaan valkotasapainosta. Muistatte varmaan tai varmaan ette muista, mutta sellainen video on multa tänä syksynä tullut, missä mä kerron vähän kameran manuaalivalotuksesta. Niin tässä videossa me sitten puhutaan vähän yhdestä valotusasetuksesta, joka ei ihan liity niihin kolmeen perus, eli aukkoon, sulinaikaan ja iso arvoon tai iso herkkyyteen, niin ei liity ihan niihin, mutta sellainen suhteellisen tärkeä valotusasetus vielä löytyy neljäntenä siihen kaupan päälle ja siitä puhutaan tänään, eli valkotasapainosta. Eikä puhutaan ehkä siitä, mikä on valkotasapaino. No, valkotasapaino on sellainen valokuvatessa ja videokuvatessa käytetty säätö, jolla määritetään kuvan värisävy. Eli onko kuva sellainen kylmän sininen vai sellainen lämpimän keltainen tai jotain siltä väliltä. Niin kuin mulla tällä hetkellä tuo kuvausvalo on siinä neutraalitilassa. Puhutaan pian lisää siitä, että missä mittayksikössä tai asteikolla noita valkotasapainoa mitataan ja muutetaan, mutta sitten se, että mihin sitä käytetään, niin sillä saadaan kuvista tai videopätkistä juuri sen sävyisiä, kun halutaan niin kuin ihan tässä kuvausvaiheessa, ettei tarvitse editoinnissa siihen niin kauheasti puuttua, paitsi sitten jossain tapauksessa pitää vähän säätää niitä asetuksia editoinnissa, mutta se on sitten vaan silleen, että jos se on vähän feilannut tuossa kuvausvaiheessa se valkotasapaino. Tosiaan valkotasapaino löytyy kamerasta lyhenteellä WB eli WB. Se tulee ihan englannin kielestä white balance sanasta. Sitten kameroista löytyy ihan valmiita presettejä, sellaisia valmiita oletusasetuksia, joilla pystyy säätämään tiettyyn olosuhteisiin nähden hyvän valkotasapainon. Oletusasetukset ei aina välttämättä ihan pidä paikkansa, mutta sitten siellä on ihan sellainen kustomoitava ihan oma niin kuin valkotasapaino, jota voi itse säätää sieltä asteikolta. No sitten ehkä puhutaan siitä, mikä sitten on tämä valkotasapaino, se itse mittausyksikkö kautta asteikko. Ja siinä me puhutaan kelvineistä. Eli valkotasapainoa mitataan kelvineinä. Ja tällä hetkellä mun tuo kuvausvalo on 5600 kelviniä, joka tarkoittaa noin neutraalia valoa. Sitten mä voisin sitä valoa laittaa, tai kelviniasteikkoa laittaa ylöspäin, joka tekee siitä paljon kylmemmän, sinne jonnekin 6 tonnin huitteille. Tai sitten mä pystyisin pistämään sitä 5600 paljon alemmas, joka tekee siitä kellertävämmän, joka on siis lämmin sävy. Eli sininen on kylmä ja lämmin on sitten kellertävä sävy. Ja ne on sitten siellä 3000–4000 asteikolla. On ne erilaisia sellaisia niin kuin oletusarvoja, mitä voi päätellä sitten, että mikä sopii mihinkin. Eli niin kuin vaikka kynttilän kelvin lukee nyt tässä ja sitten vaikka auringon kelvin lukee tässä. Ja kaikkia sellaisia, niin kuin, että voi niistä sitten itse päätellä, että millaisen haluaa juuri siihen kuvaushetkeen. Ja tosta muuten pitää sanoa se, että kameroista löytyy myös AWB, joka on autovalkotasapaino, auto white balance, niin se sitten muuttaa sen valkotasapainon liikkeessä. Eli jos sä liikutat kameraa, niin kannattaa pitää se AWB:llä ihan se takia, että jos siellä muuttuu joku valotus, vaikka niin kuin, että tulee yhtäkkiä auringonpaistetta tai aurinko menee pilveen tai vastaavaa, niin sittenhän se valkotasapaino pysyy sellaisena, mikä se oli edellisessä valotuksessa, ja sitten se ei näytä enää hyvältä siinä kohtaa. Ja aiheuttaa editoinnissa sitten haasteita sen suhteen. Eli videokuvatessa, jos liikutaan kameralla, niin kannattaa pitää se AWB-asetuksella, eli Auto White Balanceilla. Otetaan nyt sellainen esimerkki, että sä kuvaat sellaisella koulun käytävällä, jossa on sellaisia keltaisia loisteputkia siellä katossa, niin siihen tarvitaan nostaa vähän white balancea isommaksi, jolloin se neutralisoi sen valo, ettei se näytä niin keltaiselta. Mutta jos sä sillä samalla asetuksella menet ulos, jos on pilvinen päivä, niin sittenhän se kuva näyttää melkein ihan siniseltä, että siinä on niin suuri se kelvin arvo, että kuva näyttää aivan siniseltä ja tulee sellainen salkkarivipat siitä sitten.
Mutta sitten käydään seuraavaksi läpi, että miten sen valkotasapainon voi manuaalisesti ottaa tai niin kuin pistää kuvaustilanteessa juuri oikeaksi, mikä siihen kuvauslokaatioon on kaikista paras Kelvin arvo. Kaikista paras juttu siihen olisi valkoinen paperi, mutta jos sun kuvauspaikalla tai lokaatiossa on jotain aivan valkoista, niin osoita kamera siihen kohtaan ja sitten sieltä kamera-asetuksista löytyy sellainen sieltä valkotasapainon asetuksista, että sä voit ottaa kuvan, joka sitten muuttaa sen valkotasapainon oikeaksi. Eli osoita kamera johonkin valkoiseen ja nappaa siitä kuvan, niin sen jälkeen se pitäisi valkotasapainon korjautua juuri siihen sun kuvauslokaatioon oikeaksi. Se ei aina ihan toimi ja sit sun pitää ehkä siltä manuaaliselta asteekolta itse säätää se oman silmään nähden oikeaksi, mutta sillähän se aika hyvin toimii. Ja sitten postissa eli jälkituotannossa eli editoinnissa, niin sitten siellä esim. Mun käyttämässä ohjelmassa eli Adobe Premiere Prossa niin on sellainen auto white balance toiminto, eli mä voin sieltä klikata yhtä nappia ja se yrittää korjata sen valkotasapainon oikeaksi siihen kuvan nähden, eli se joskus toimii ja useimmiten jopa toimii, mutta ei suinkaan aina. Niin senkin kanssa pitää olla vähän sitten kärsivällinen ja rauhallinen ja varovainen jne. Elikkäs nyt sä tiedät ihan hyvin sitten, että miten se valkotasapaino otetaan ja miten sitä käytetään ja mihin sitä käytetään. Jos jää jotain paljon kysyttävää, niin laita ihmeessä alas tuonne kommentteihin, olisi kiva vastata teidän kommentteihin. Tässä saattaa tulla vähän lyhkäisempi video kuin normaalisti, mutta toivottavasti se ei teitä kauheasti haittaa. Mä yritän nyt panostaa näihin videoihin vähän enemmän, tai siis mä yritän näihin panostaa videoihin edes jotenkin, koska tällä hetkellä mä työstän niin sairaan kovaa sitä teidän joulukalenteria ja sit mulla on paljon koulutehtäviä ja kaikkea, niin mulla on kirjaimellisesti vaan niin kuin 1 päivä aikaa kuvata ja 1 päivä aikaa editoida. Se ei ole se sama päivä, mä kuvan sunnuntaina ja editoin maanantaina. Niin nämä videot, niin ei ole kauheasti aikaa siihen. Mun osalta tää video varmaan olisi sitten tässä. Jos haluat tietää jotain lisää, niin mä vastailen ihmeessä teidän kysymyksiin alhaalla kommenttiosiossa, joten laita ihmeessä kommenttia ja kysymystä sinne. Muussa tapauksessa heitä peukkua videolle, tilaa tuosta alhaalta, pistä kello päälle, että saat joka sunnuntai uudesta videosta ilmoituksen omaan videosyötteeseesi. Pian alkaa jo joulukalenteri ja sitten tulee joka päivä videota teille, joten toivottavasti tykkäätte siitä. Kaikki linkit somet haltuu deskistä ja tuumarmateossa tällä kertaa morjesta!